Ja siellä tekee. Noin, ja sitten taas esittelen täältä rannalta katsottuna vasen. Toi rata, niin siellä on Aura Postari, joka sai nopeamman lähdön. Jäävällä 2, eli oikealla tuolla on Pia Ronkainen. Nyt on tärkeää jättää nämä pojut siltä puolelta, kun siinä on juuri näin kuin Aura Postarin tekevä kajakin todella lähelle. Aina jos Airo osuu tuonne poljuun, niin tietenkin vähän hidastaa tätä vauhtia, mutta mä annan näitä hienosäätöjä aina tässä lajissa. Vet du varifrån det här? Jag vet vad det där är för glas. Det är en kylskåpshylla. Vitsi, kun on nära denna boja. Mamma. Det var täpärä tilanne. Men det är ju bra för att sen var hon annorlunda. Samma vecka? Ja. Sitten tämä jatkuu muuten tämän jälkeen niin, että ne, jotka on selviytyneet jatkoon, niin sitten kilpailemaan toisiaan vastaan. Se ensimmäinen pari, pari on valmiina. Siinä on Pia-Maria Raikkola vastaan Ilona Mäkelä. Ne on sitten seuraavana tässä lähdössä Banaan. Oli ompus. Andra ruuhårdare mamma fick bra startning. Ja. Ensimmäisenä tähän rantaan tulee Aura Postari. Aura jatkoon.